että lähdetään ja ensimmäiseen semiin. Ja jos tulee, mutta haastajaa löytyy. Talvokoski kakkosena, Urilan kolmantena. Ja vaiheessa nousee kolmas paikalle. Ei ole kyllä nyt ainakaan tässä vaiheessa näyttämössä siltä, että tosiasialta, että ei ole Urilan päivä. Ainakaan tässä vaiheessa sijoitus on neljäs auto. Ei käy eikä kukua, eikä se kukua tänne kanssa. On käki kello taas, mikä niitä hommia hoitelee. Alasaaren sijoitus on viides. Ja hetkinen, kukas sinne meni? Onko Urila? Ei ole Urila. Edessä lähdössä Urilalta oli mennyt autosta vetoakseli ja 10 minuutissa se oli vaihdettu. Kolmella 7, Tenhonen on tuolla pellon puolella. Rajalaa siinä ahdistelee tiukasti Kalvokoski. Nyt Kalvo vetää leveäksi. Saako hakea tuolta jotain erikoista? Onko puolainen siltus? Tämänhetkinen siltus on tuomassa hänen paikkaan terminaaliin. Siltus edää kolmosen on vastaamassa Urila tässä vaiheessa. Ja vastaavasti Alasaaren sijoitus on 1, 2, 3, 4, 5. Ja kuudellehan kaiken kaikkiaan noita jatkopaikkoja riittää. Ja tässä vaiheessa tuossa viimeisessä jatkopaikassa on kiinni Janne Mäkinen. Ja myös se on sata varmaa, että tuo jatkopaikka tulee, koska Pervosen auto on tuolla keskialueella. Eli Jussu keskiössä menee kuudelle riittää paikkoja. Hallitseva Suomen mestari Juni-Pekka Jonttu Rajala. Numerolla 1, onko se ennen tänä vuonna? Se jää nähtäväksi. Eli Jonttu A-finaaliin, B-finaaliin Kalvokoski. C-finaaliin matkaa Laineen Harri. Sijoitus lähtee.